Mä katsoin City Marketissa, kun yksi 4-8 osti suodatinpusseja. Se on... Sitten sieltä tipahtaa yksi... Eihän tullut mitään, ei tullut mitään. No mä en valehtele, se oli minä ja vähän tuli. Julkisuudessahan on myös niinku puolensa. Ehkä ärsyttäviä puolia just tällaiset, että jotkut vanhat koulukaverit ottaa hirveästi yhteyttä niinku Facebookissa. Jotkut sellaiset, kenen kanssa ei ollut niin läheinen. Et yksikin on tällainen Sakke, joka laittaa nyt hirveästi sinne niinku inboxiin. Tajutteko te Facebookin? Joo. Inboxiin sinne, että lähtisitkö kahville. Niin tää on musta niin ärsyttävää, koska tää Sakke ei ollut yhtään kiinnostunut musta yläasteella. Antoi vaan kutosia kaikista kokeista ja... Koska mikään ei ole ärsyttävämpää kuin se, että sä oot jossain etelän lomalla ja joku jenkki nutipää haluaa tietää, millainen sun päivä on ollut. Ja sun tekee mieli ottaa sitä riveleistä kiinni ja sanoa sille, että mä tulin tänne lomalle enkä puhumaan. Mun sanavarastoon kuuluu kyllä, ei ja moi. Ja jos mä oon hyvällä tuulella, se on moi moi sitten. Mutta on tää hauskaa nyt kun kuvataan televisiossa, on ihanaa kun niinku stand-upia eturivi aivan täynnä. Kun ihan monet tuu katsomaan Suomessa stand-upia eturiviä, kun ne heti ajattelee, että koomikot alkaa vittuilemaan ja ihan tottahan se on, että mukavaa, että tulitte. Mut se on hyvä, mä olin vähän aikaa sitten Raumalla keikalla ja paikka oli aivan täynnä ja kun ihmiset seiso siellä takana ja eturivi aivan tyhjä. Ja mä hei ihmiset siellä takana, että täällä edessä olisi vapaita tuoleja. Niin oli, ai kiitos, tuli eturiviin, otti ne tuolit ja vei ne taakse. Kaikilla on joku sellainen Donald Trump suvussa. Joku sellainen äidin pikkuserkku, joka niinku, kun oli pieni ei saanut jäädä sen kanssa minnekään kahdestaan. Ja se niinku, ei ollut metsästyslupaa, mutta se metsästi silti ja teki pontikkaa ja oli istunut vankilassa ja kukaan ei halunnut kertoa, miksi se oli ollut siellä. Ja meidän suvussa se olen minä.